Olen tohtori Harri Virolainen. Minä olen tohtori Ilkka Virolainen. Tunteilla on erittäin suuri vaikutus meidän hyvinvointiin ja terveyteen. Tunteet ovat osa ihmisyyttä ja me kaikki tunteemme lukuisia tunteita päivän aikana. Kun katsotaan sairauksia, voidaan havaita, että useissa sairauksissa on mukana jokin emotionaalinen komponentti. Olemme tukahduttaneet tunteita ja ne saavat aikaan stressiä, joka ilmenee sitten erilaisina vaivoina ja sairauksina. Tunteiden kokeminen tulisi olla ihmiselle luontaista. Samalla tavalla kuin vauva kokee tunteet, vauva ei kategorisoi tunteita hyviksi tai pahoiksi, vaan hän tuntee kaikki tunteet sellaisenaan. Tunteiden tukahduttaminen onkin ihmisille opittu tapa, ja siitä tulisi ihmisen pois oppia. Sillä tunteiden tukahtuminen on nimenomaan yksi perimmäisistä syistä ihmisten lukuisiin sairauksiin, niin psyykkisiin kuin fyysisiin sairauksiin. Mutta tunteiden rooli ei ole ainoastaan sairastuttaa, vaan niillä on myös suuri rooli hyvinvointimme ja terveytemme edistämisessä. Keskittymällä positiivisiin tunteisiin, kuten kiitollisuuteen, voimme havaita, että immuniteettimme nousee. Täten tämä edistää terveyttä ja hyvinvointia. Tunteet vaikuttavat myös meidän hormonitoimintaan. Juuri Ilkan mainitsemat kiitollisuuden tunteet, tyytyväisyyden tunteet, niin lisäävät meidän kehossa oksitosiinin, erilaisia hyvän olon hormonien tuotantoa. Ja vastaavasti, jos me koemme pitkäkestoisesti vihaa, aggressiota, turhautumista, se lisää meidän kehoamme stressihormoni kortisonin tuotantoa. Tämä ei tarkoita sitä, että panttaisimme vihan tai aggression tunteita, vaan sallisimme niiden tunteiden tulla, mutta emme jäisi niihin kiinni. Jos jäämme niihin kiinni, tunnemme päivästä toiseen niitä samanlaisia tunteita ja silloin juuri tuo stressihormoni erittyy meidän kehossamme. Hyvinvointi ei ole kuitenkaan pelkästään sairauksien puuttumista. Hyödyntämällä tunteitamme voimme todella kukoistaa elämässämme. Tunteet tulisi olla luonnollinen osa elämäämme, antaa tunteiden tulla ja virrata. Näistä asioista kerromme lisää tulevassa kirjassamme Mielenvoima. Tässä kirjassa keskitymme erityisesti mielen voimavarojen hyödyntämiseen omassa terveydessä ja hyvinvoinnissa.